tässä muutama vuosi nyt oikeastaan sen Venäjän hyökkäyssodan jälkeen niin kuin markkinat hiljeni koko markkina-alueella ja sitten on raaka-aineen hinta ja energiahinta noussut, että kyllä se niin kuin aika haastavaksi tässä meni tämä tilanne. Ja sitten on kyllä johdon kanssa, niin kuin meillä on ollut henkilöstöryhmien palvereita joka kuukausi, niin kyllä aika hyvin on niin kuin pitänyt silleen tilanteen tasalla. Ja sanotaan, että kyllä siellä on niin kuin, johto on kyllä kääntänyt kaikki kivet ja on niin kuin yrittänyt kyllä tehdä kaikkensa, mutta nyt aika ja raha on loppunut kesken tässä näin ja nyt ollaan sitten tällaisessa tilanteessa. Tällä hetkellä tuotanto toimii ihan normaalisti, että ei tiedä kuinka kauan, että ei ole mistä suuri epätietoisuus ainakin. Niin kauan kuin tuossa raaka-ainetta riittää kentällä ja voimalaitos toimittaa energiaa, niin kauan ilmeisesti aina.